Tällä videolla mä totaalisesti menetin hermoni. Eli tällä videolla te näette, kuinka mä vedin Jykseden 50 euron kisassa. Nauttikaa, jos voitte. Suunnilleen. Noni. Mitä? Mitä hemmetin Tesloja? Hito! Miten tää toimii? Aha. Aha. Ai hemmetti. Ei! Mut että noi Teslat oli kyllä outo juttu. Eli se pitää niinku vetää vaan niin nopeasti kuin vaan pystyy. No ei vissi ollu ihan vaan vähän hiilistä. Kivat skeletonit, okei, musta tuntuu, että skeletonit on vähän tommosia. Tästä vaan pitää niinku mennä. Ai saakeli. Oi hemmetti. Täällä vaan joku asta. Oi jossa, ai niinku täällä on niitä jotain chestejäkin. Tossa, mitä nää? Oi vittu! Miks tuo spawnaa niin paljon? Okei, tää on itse asiassa hauska. Hitku ne kaktukset spawnaa siihen, niin... Tuli yhdestä... Mihin? Ei saake. Ui, mihin? Moro jäkki. Heippa jäkki. Miks tuolla on Charged Creeperi? Ja tos pitää mennä silleen, että molemmat ei aggroa siuhun, koska sit se on vähän niinku mahdollista, että pitää niinku mennä täältä. Päästä! What? Mä sain nyt kurit armat. Ei! Ja sit sieltä tulee tommonen vitu kattu saatana. Mä toivon, että noille kattuksille on apu. Mä saatana vakava onnettomuus, josta ne ei selviä enää ikinä. Niin. Trickster, mä oikeesti teen sun vitun perheestä. Oh my god! Älä jaksa, mä pääsin! Ei! Oi hattitto. Tää mulla se sieltä vielä, juu, on. Joku on kuusella vovilla. Tuossa on tuo. Tästä vaan yli. Tästä tämmöstä. Set. Joo. Ei oo oleellinen, mutta tuo on aika oleellinen. Joo. Sitä on jotakin siellä. Mene sinä! Vittu! Kuka vittu sen löi? Joku saatanan perhe. Eka hyppyä kustii se jo. Ei no. Vittu mansikka mä... Miks se menee on nopeesti? Voi vittu. Vittuun tre... Mene sinä fani muualle.
Niin, Rexter, ota siitä, ota siitä! Mä oon yhdet tossa ei voi päätä. Kato, siinä on se vetki. Kato. Voi